Okei, morjesta vaan kaikille ja tervetuloa katsoa Zorron ekaa YouTube-video. Okei, eli päivän agendana olisi se, että me ränkätään kaikki MM-kisajoukkueet ja katsotaan vähän, että miten ne on pelannut tähän mennessä. Okei, meillä on täällä tiereinä tietenkin S-tieri, A-tieri, B-tieri, C-tieri ja huonoin eli D-tieri. Me ränkätään miten on pelannut tähän mennessä odotuksiin nähden, ei mitään niinku huonommasta, että vaikka tietenkin huonompi olisi se Kurakaati tällaisen, mutta tietenkin odotuksiin nähden, eli jos siellä on joku tosi hyvä joukko, joka on pelannut huonosti, niin se menee alemmas. Joten lähdetään heti liikkeelle, ketä on huonompia, ihan selkeästi huonoin. Kyllä mä sanon, että Turkki on ollut huonoin näissä kisoissa. Ei voi 0 pisteellä mennä. Ei kun monta pistettä niillä oli. No nyt on 3 pistettä, kun ne voitti. USAn tosiaan disclaimerina 2 kierrosta pelattu ja suuri osa 3 kierroksista pelattu, eli muutamia pelejä vaan jäljellä lohkovaihetta. Ja Turkki tosiaan niin Arda Güler, Hakan Çalhan, kyllä tollasia pelaajia löytyy, mutta ei pysty niinku... Ei pärjää jollakin Paraguaylle, niin ihan käsittämätöntä. Ainut pisteet, mitä tuli, niin USA vastaan USAlle merkityksettömässä ottelussa. Ja se on kyllä aika selkeä, mitä muita selkeitä Kurakaa. Eka tämän kisat ei pärjää, vaikka odotuksia nähden ihan hyvin pelannut. Kyllä se periaatteessa voisi laittaa C-tieriinkin, mutta se on vähän siinä. Antaa sen olla D-tierissä nyt. Voidaan niitä vaihdella sitten. Joo, vaihdellaan sitten. Katsotaan. Mitä muita selkeitä. Uruguay on kyllä pelannut. Joo, D-tieri siis. Tuossa viimeisessä pelissä, mitä ihmettä Marcelo Bielsa tekee, siis kun ottaa parhaan pelaajan Federico Valverden pois 60 minuutin kohdalla, ei voi käsittää, ja Veskaakin vaihtaa ihan hirveet sekoilu. Ei millään. Iraki ei millään pärjää näissä kisoissa. Ei vaan riitä. Siis oli kova lohko kyllä, mutta niinku ei mitään palaa. Ei millään. Paljon Sama ehkä Haitissa paljon samaa. Haiti samaa. Senegal iski Irakia vastaan, iski nyt peräti 5 maalia. Ja Haiti ei millään palaa. Ei pitäisi olla näissä kisoissa noita joukkoja. Rehellisesti ei vaan pärjää. Saman kastiin sanoi, että kuuluu Panama. Panama ei ihan niin huono kuin noin muut, mutta ei mikään kummonen. Toki tänään itse asiassa pelaa vielä Englantia vastaan, että jos sieltä ottaa voiton, niin me ollaan sitten väärässä, mutta saa nähdä miten käy. Sama asia Jordanialla. Joo. Tänään Argentiina vastaan. En tiedä miten käy. Kyllä Argentiina vielä aika selvästi Messi aloittaa penkillä, mutta kyllä siinä on sellaiset kertoimet Jordania vastaan käynyt sitten. Ei kyllä kuulu näihin kisoihin. Viime kisojen isäntämaa Qatar. Ei mitään palaa. Kyllä D-tieri helposti. Toki onnistu ottamaan pisteen, mutta en mä silti sanoisi, että ne mitenkään hyvin on pelannut. Mun mielestä tosi huono peli, ainakin mitä mä oon kattonut. Olisiko tossa nyt meidän D-tieri kasassa? Aika lailla kyllä. Täällä on vielä Uusi-Seelanti. Mut eikö ne saanut kuitenkin pisteen? Toki tuolle Belgialle hävisi. Uusi-Seelanti. Kumpaan ne menee? Se on vähän siinä. Kyllä mä ehkä silti laittaisin D-tieriin. D-tieri. Jos mä jonkun sieltä nostaisin sieltä jotain Kurakaan ylöspäin. Jos pistän tolleen, C-tieri, Kurakaa ja D-tieri. D-tieri on nyt valkattu D-tieri. Saudi-Arabia. Saudit. Ja Uzbekistan ehdottomasti D-tieri. Joo, Uzbekistan. Laitettu se suoraan sinne. D-tieri ne alkaa täyttymään kyllä. Mä sanon, että Saudit ne on hyvä, silleen decentti joukkoja. Espanjaa vastaan ei mitään palaa. Mut kuitenkin Cape Verde vastaan tasuri. Ja Cape Verde kyllä pelasi tasuri. Oliko Uruguay vastaankin tasuri? Kyllä on joo, C-tieri. Joo, C-tieri ihan ok. Otetaanko sitten se Cape Verde? Mulla on aika selkeä mielipide. S-tieri. Siis miten 500 000 ihmistä siellä asuu, pääsee lohkosta jatkoon ekat kisat. Mikä toi tarina on oikeesti? Niinku suoraan, ne on lohko kakkosia, kuitenkin Uruguay lohkosia, Saudi-Arabia, joka ei ole mikään ihan huono. Kyllä S-tieri on ihan selkeä Cape Verdelle, että Espanja vastaan tasuri. Jatkan siitä vielä, Espanja voi tulla Uruguayta vastaan, on toi ihan selkeä. Ihan selkeä. Sitten mitä muita tällaisia on, joilla ei ihan hirveästi ei D-tieri vielä yksi. Ehdoton, ehkä jopa kisojen huonoin joukkue, Tunisia. Siis sieltä. Ihan hirveetä. Ihan järkyttävää. Siis mä ajattelin, että siellä on Bundesliigassa pelaavia pelaajia, jotka niinku ihan OK-tasolla kuitenkin pelaa, niin miten ei niinku tuota paremmin pärjää? Aivan järkyttävä maaliero, ja Ruotsille hävii 5-1. Ruotsi ihan hirveä joukko, ei karsinnoissa voittanut peliäkään ja hävii vielä. Ja Tunisia hävii. Ai, käsittämätöntä. Mä niinku, ennen kisoja mä sanoin, että Ruotsi ei kyllä voittaa yhtäkään peliä, mutta siellä on lohkossa joku vitu Tunisia, joka hävii. Ei kyllä noita saa sit yhtään toi Tunisian peli.
Sitten muita C-tieriin. Pitäisikö meidän itse asiassa pitäisikö meidän jopa mennä nyt järjestyksessä? En mä tiedä, jatketaanko vaan tälleen. Voitais mennä järjestyksessä, tuolta Meksikosta. No Meksikolla on aika hyvä peli. Joku on sanonut, että niinku tosi hyvä, mutta mä sanon kuitenkin, että ne vastustajat ei ollut mitään parhaita, mutta kyllä hyvää peli on ollut, että kyllä se tonne yläpäähän niinku johonkin menee. Ja kotikisakki tuo tosi paljon Meksikolle lisää, että jos se olisi ollut jossain muualla kisan, niin ehkä sellaista keskitason peliä, mutta no Meksikon on tosi silleen sytyttävä joukkueella, kyllä mä sanoin, että ne lähtee tonne Joo, kyllä A-tieri aika selkeä mun mielestä, ei ihan sitä S-tieriä kuitenkaan, koska ne ei pysty vielä sanoa ihan täysin, kun vastustajat aika heikkoja ollut. Tsekki, Etelä-Afrikka ja Etelä-Korea ei mitään parhaita ole ollut, ainakaan pelillisesti. Kyllä mä sanoin, että sinne samalle suunnalle lähtee tästä suoraan Etelä-Afrikka. Siis eka peli, kyllä mä sanoisin, että B, koska se peli ei kuitenkaan ole ollut mitään hirveän vakuuttavaa, varsinkin Meksikolla. Shithole, joo, tosiaan. Kyllä mä sanoisin B-tieri. Kyllä se menee B-tieri, että vaikka sytyttävää onkin ollut ja vähän punaisia siellä täällä ja tällaista katsojaystävällistä peliä, niin ei niiden niinku taso ollut sellaista oikeasti tarvittaa. B-tieriin. Sitten tällainen aika iso pettymys. Mä en niinku, siis ekan pelin mitä katsoi Tsekkiä vastaan, niin siinä ne oli ihan hyviä, mutta jotenkin, kyllä ei ne taida päästä lohkosta jatkoon. Ei pääse. Kyllä se C-tieri sitten on, ei niitä voi B-helppi. Ei ole maaleja tullut tarpeeksi, Heumingson ihan on penkillä ollut, mä en tiedä. Ei natsaa eikä. Jotenkin mä ajattelin, että ne olisi ollut parempia, niin, mutta kyllä se C-tieri. Aikaisemmissa kisoissa on tosi hyvin pärjännyt ja oikeasti pystyy pistää kampoihin noille isompiakin joukkoja, mutta ei näissä kisoissa. Taitaa olla se aikakausi ohi. Sitten seuraavaksi toista pettymyksen perään. Mä laittaisin Tsekin melkein D-tieri. Tsekki kyllä D-tieri ihan Siis mä jotenkin, ei nyt niin huonoja periaatteessa ole ollut, mutta kun odotukset oli kuitenkin, että ne pystyisi tosi hyvin, varsinkin jotain Etelä-Afrikkaa vastaan niin kuin pärjäämään, niin siis ihan hirvetä peliä katsoa. Ei jaksa yhtään katsoa, niin jos jotain erikoisesti rajaheitoista tekee aina maalit, niin ei millään natsaa. Sitten seuraavaksi tällaista keskitastojen sanoo. Tohtori Kongo. Dr. Kongo täältä. Tänään vielä pelaa. Se on tosi paljon merkitsee se peli kyllä. Mutta kyllä se kertoi jo jotain, että pystyy antaa Portugalille ja Ronaldo johtajalle Portugalille. Ehkä B-tieri. Oletetaan nyt, että ne hoitaa se Uzbekistan peli. No B-tieri, Dr. Kongo. Ihan sytyttävä joukkue sielläkin. Sitten tällainen saman kastiin aika lailla menevä Kanada. No yllättävän hyviä kyllä sillä on ollut. Kyllä ne ihan hyviä on ollut, että en mä hirveästi katsonut näitten pelejä. Mä oon kyllä jonkin verran kattonut, mutta odotas nyt kuinka siinä Sveitsin pelit kävikään, mä en enää muista. Sanoit johonkin tohon väliin. Kyllä ne taisi kyllä ne hävisi Sveitsille, niin se on. Sanoit ehkä B-tieri. B-tierin. Kyllä ne ihan hyviä on ollut. Hyvää laatuakin löytyy, mutta sellaista keskikastia. Sitten Bosnia tippui Italian kisoista. Menee lohkosta jatkoon, lohko 304 pisteellä, eikö meikki? Kyllä, joo, taitaa mennä. Kyllä niillä on ihan hyvä peli ja tietenkin on ne aika hyvä futismaa silleen ollutkin, ettei ne mitään niinku ihan huonoimpia maita niin, vaikka ei olekaan mikään ihan niinku kultainen sukupolvi nyt verrattuna siihen, mitä sillä on ollut Pjanic ja Edin Dzeko aikoinaan. Toki Edin Dzeko nyt vieläkin pelaa, mutta kyllä se on. No mut oliko se lohko niin paha? Niin. Kyllä mä ihan oletin, että ne pärjäis. Ei ne mitenkään niinku kyllä niin mun mielestä Kanada sille on ollut säväyttävämpi kuin Bosnia. Niin, ei ne sille ole väläytellyt hirveästi. Se on C tai B. Tosta voidaan pistää tolleen vähän järjestystä tonne, eli täällä on niinku parhaat siitä tieristä. Eli voidaan pistää vaikka tolleen, kyllä mä sanoin, että se on tolleen. Kyllä mä sanon B-tieri, että on ne silti tiputti Italian kisoista ja hyvä joukkue kasas, vaikka ei ole mikään P-primissa, mutta Sveitsi. Sekin on ollut sinänsä, se on ollut vähän jopa pettymys. Kataria vastaan tasapeli. Ei mitään hirveän kummosta peliä. Mitenkäs pelas Sveitsi Bosnia vastaan? En kyllä muista. Pitäisi tehdä taustatyöt kunnolla, niin olisi vähän helpompaa. Näistä on aika samanlaista kuin Bosnialla. Ja Kanada. Kyllä se B-tieri on johonkin siihen B-tierin keskelle. Kyllä mä sanoin, että se menee tohon Bosnian edelle B-tieriin. Sitten seuraavaksi tällainen aika mielenkiintoinen Brasilia. Missä me Brasiliaa pistetään?
Aika mielenkiintoinen. Joku laittaa tosi ylöskin, mutta mua se huolettaa se eka peli Marokkoa vastaan. Se kyllä ei hirveän kummusta olla. Ei se mene sille, että Vini Junior siellä kärrää Rafinha loukkaantumisesta. Ei mitään saumaa niin siellä joukkueessa. Ei se oikein. Niin kun katsoo peliä, niin muutaman kerran selostaja mainittiin Rafinha siellä. Että tosi näkymätöntä peliä. Jotenkin Ancelotti haluaa, että Rafinha olisi toki nyt sen loukkaantunut. Toki Neymar, mitenkäs se? No Neymar on niin sytkä pelaa, mutta sekin justiinsa eka näyte vasta siellä kisossa. Kyllä mä ehkä laittaisin Brasilian niinku, kyllä se tohon aika ylös menee kuitenkin silänsä ihan vakuuttava, kuitenkin Vini on ollut niin hyvä. Niin, kyllä se menee tohon A-kastiin. Mutta ehkä A-tieri niinku ihan perukoille. Sitten Marokko. Jos me Brasilia laitetaan Ahan, niin kyllä Marokko menee mun mielestä Kyllä Marokko menee Ahan selvästi edelle. Että niinku mulla ei hirveästi sanottavaa niiden joukkoista, mutta kyllä ne on niinku jokaisessa kisoissa ne on sellainen musta hevonen. Nyt näissä kisoissa ne on ollut niin pitkän musta hevonen, että ne kuuluu niihin ylempiin joukkoihin. Ei ne ole enää musta hevonen. Välieris viime kisoissa. Ja onko Afrikan mestarit vai miten se nyt menikään? Se ei vieläkään oikein varma. Mutta kyllä mä sanoin, että se menee tuohon A-tierin kärkeen, että kuitenkin ei ne enää ole sellainen pieni maa, mitä ne on joskus ollut. Että kyllä ne kuuluu tuonne top 10 maihin tai top 15 maihin nykyään. Että ihan selkeästi. Sitten tällainen Skotlanti vähän näkymätön, en ole kattonut yhtäkään niiden peliä. Mä katsoin vähän sitä Brasilia-peliä. Ei ole kummosta, ei mennyt lohkosta jatkoon. Jäi kolmaksi. Hoiti sen Haiti-pelin kuitenkin, joka on ollut niille yleensä kompastuskivi, just, että ne ei ole ihan heikompia voittanut. Et ehkä C-tieri kuitenkin voisi mennä myös D-tieriin. D nyt taida mahtanut sinne, mutta jos Haiti on D-tierissä, kyllä mä sanon, että C-tierin tonne Skotlanti C-tieri. Toi oli niinku periaatteessa oletus, että ne voittaa ton Haitin, mutta sitten jäi nähtävästi, kuinka hyvin ne pystyy laittamaan kampoihin Marokolle ja Brasilialle. Et ei mikään hyvä suoritus, mutta ei mikään katastrofi. Sitten on tällainen isäntämaa USA. Kyllä tämä on tällainen mielenkiintoinen, että niillä on niinku, on niillä peli kulkenut kotikisat ja niinku tosi iso sellainen vähän niinku, mä oon yllättynyt siitä, että kuinka hyvin on. Mutta kuitenkin Turkille häviö. Mä en ihan varma, kierrättikö ne siinä pelissä, mutta en mä kattonut sitä peliä. En mäkään. Turkille, mutta ei sitä oikein voi laskea, kun Turkki kuitenkin. Mutta onko se sama taso Meksikon kanssa? Mä sanoin, että ei, mutta kyllä se menee tänne B-tieriin ihan kärkeen. Ihan kärkeen, just noin. Se on joko A-tieri ihan perukolla tai B-tierin kärjessä. Kyllä se kuitenkin aika vakuuttava ollut. Vakuuttava mitä luo. On se materiaali sille aika laaja, sillä on ihan hyviä pelaajia. Desti ja Pulisic, kyllä siellä löytyy niinku pelaajia, ei se mikään huonommista joukkoista, mutta ihan ennakkoluuleen nähden ihan decent. Weston McKennie tosi monipuolinen pelaaja ja tälleen. Sitten Paraguay, mulla taas ei yhtään hajua, Lexalla ehkä vähän enemmän. Mitähän peliä mä katoin? Turkkia vastaan onnistu kairaamaan sieltä pisteet. No se oli itse asiassa tosi tärkeät pisteet. Ja eikö ne mene jatkoon? Kyllä mä sanoin, että sen ihan B-tieri. Siis tosi mielenkiintoinen toi Mikel Almirola, niin otti sen punaisen kortin siitä, puhuu tälleen näin kentällä. Historiallinen ensimmäinen punainen kortti siitä, kyllä aivan käsittämätöntä, että miksi tekee tolleen, kun kaikilla tiedossa se, että on se sääntö, että siitä tulee heti punainen kortti. Siinä joku päähänpistö tuli, mutta mä sanoin, että ihan decent peliä. Johonkin siihen B-tieriin, siihen väliin. Sveitsiin eteen tohon. Sitten tällainen aikaisemmissa kisoissa tosi pahasti epäonnistunut. Saksa nyt vähän väläytellyt paremmin ja Havertz siellä pistänyt. Dennis Undav siellä maalitilastojen kärjessä melkein syöttejäkin 2. Joten kyllä se menee tähän B-tierin yläpuolelle. Kyllä mä sanoin, että onko se parempi kuin Brasilia? Toi viimeinen peli Ecuadoria vastaan kuitenkin häviö. Niin kyllä mä sanoisin, että ehkä Brasilian. Se on vähän siinä ja siinä, kun siinä ei kuitenkaan ollut panosta siinä viimeisessä pelissä. Oliko niillä halujakaan siinä ja Ecuador ei oikeasti ole mikään huono, vaikka ne ei niillä lähtenyt ne ekat pelit. Niillä kuitenkin mun mielestä niillä on niinku maalirottama ollut tosi suuri, että ne on ollut mahdollisuudet voittaa ne. Kyllä, valmennuskeilu vähän mielenkiintoinen valmentajakin siellä vähän jakaa mielipiteitä, mutta Brasilia, nämä tulee pelaa vastakkain tässä just ihan lähiaikoina tuolla jatkopeleissä. Niin, kunhan tämä on tosi tiukka, että kumpi näistä on niinku se parempi. Tämä on kyllä tosi mun mielestä tosi tasainen pari toi Brasilia ja Saksa. Miten kävi 2014, käykö uudelleen, ei tule käymään. Mutta tosi tasainen pari. Pisteellä se nyt
Kyllä mä sanoin, että Viini on paukutellut semmoista tahtia, että kyllä se menee tuohon se taakse. Saksalla on kuitenkin vähän siinä niitä kysymysmerkkejä, että miten ne tekee sen Undavin kanssa, kun pitäisikö se kuitenkin laittaa avaukseen, mutta sitten Havertz on ollut kuitenkin ihan ok, ettei sitä voi ottaa pois. Jotkut on puhunut, että Leroy Sané pitäisi ottaa pois. Miten ne sitten sopii samaan aikaan kentälle, en tiedä. Musialakin tosi hyvä väläyttelyä. Kyllä mä sanoin, että se menee nyt Brasilian taakse, voi jakaa mielipiteitä vähän, mutta näin se menee nyt. Norsunluu Rannikko. Ihan kova ollut. Mautojelu se pisti tosi korkealle. On ne kyllä kovia ollut. Siis Saksa vastaan me katsottiin sitä peliä, se oli kyllä niin kauan aikaa johto, olisi voinut jopa voittaa sen peli. Mutta eikä sitä nyt Saksa edellä voi laittaa, kun ne hävis, mutta kyllä mä sanoin, että ne menee tuonne niinku A-tierin perukoille. Sitten tällaista Ecuadoria. Viimeisellä pelillä pelastui. Eilen katteltiin vähän. Voiko sitä laittaa A-tieri kuitenkaan, kun on se materiaali sen verran kova, että kyllä ne odotuksetkin oli, että ne tosta menee jatkoon. Kyllä se oli selvä oletus, ja on täällä B-tierilläkin niin, tällaisia, jotka pääsi jatkoon tällaisella pelillä. Että ehkä tohon Kongoon eteen, kun Kongosta ei vielä pysty sanoa. Vai olisiko Kanadankin jopa eteen? Vähän siinä ja siinä. Kyllä mä sanoin, niillä viimeistely kaipaa niiden tosi hyvää pallonhallintaa, tosi tällaista katsojaystävällisessä. Kyllä mä sanoin, että se menee tuohon Kanadaan eteen. Puolustus tosi hyvä. Pacho Hinkapie. Seuraavaksi Lexoix suosikeista. Mä en nyt hirveästi välitä. Hollanti. Alankomaat. Mä sanoin, että aika lailla just semmoista, mitä odottikin. Mä jotenkin oletin, että voi justiin olla, että yksi tasuri tulee tuossa alkulohkosta. Mutta sitä mä en ihan odottanut, että 5 maalia pystyttäisiin Ruotsin verkkoon nakuttaa. Se on ollut vähän mielenkiintoista hyökkäyskalusta, miten Broby. Gakpo nyt oli ihan hyvässä vireessä tälleen. Hollanti, se on kans ehkä A-tierin perukoille, mä sanoisin. Kyllä mä sanon, että se kertoo jotain, pystyy Ruotsille pistämään tolleen kampoihin, mutta voisihan sieltä vielä, kyllä sieltä niinku voimia löytyy potentiaalia vielä. On kyllä niinku sinänsä. Seuraavaksi mun yksi suosikista. Mä katsoin yhden pelin Japania ja hitto se pisti silmään, että mä tykkäsin niiden pelistä niin hemmetin paljon niiden valmennuksesta ja pelitavasta ja niin tosi hyökkäyspainetta. Tuollaista Brasilia-tyyppistä peliä, mutta vielä niinku teknisempää. Tosi paljon laidolta pelaa. Ja tosi paljon tällaisia keskityksiä. Tosi tosi kova joukkuehenkiä. Tykkään tosi paljon faneista ja tälleen. Kyllä mä sanoin, että se menee A-tieriin. Mä en nyt tiedä mihin kohtaan A-tieriä, mutta kyllä niillä sanoin, että on musta hevonen tolleen. Mut Ruotsiin vastaan 1-1. Se on kyllä pakka. Mutta kyllä ne silti niin Ruotsi edellä meni 2. lohko jatkoon. Se on vähän, mutta toki odotas nyt, kuka sinne nyt olikaan, se Tunisia 1. Se peli ei kyllä kerro oikein mitään. Ei siinä oikein niinku. Mut Hollanti kuitenkin voitti sen lohkoon. Hollantia vastaan. Kyllä mä sanoin, että Hollanti eteen, mutta meneekö sitten niin, no toki odotuksen. Kyllä joukko odotti Japanilta siellä kuitenkin. Se on toi vähän tommonen 50-50. Vähän kontroversiaali tuossa välissä, mutta otetaan se Hollannin eteen kuitenkin tasuri ja on Hollanti silleen isompi ja parempi maa. Niin kyllä mä sanon, että se menee tuohon eteen. Sitten tulee naapurimaa tuolta, Ruotsi. Hävis karsinnoissa kaikki pelit, ei mitään odotuksia, mutta Tunisia, kyllä ihan tästä kuraa, mutta se, että kertoo Japanin tasuri, Tunisia vastaan pystyy piidämään. Niin ja sit kuitenkin, vaikka Hollantia vastaan tuli se murskatappio, niin hyökkäyssuuntaan oli ihan hyvä tekemistä. Siellä kuitenkin Jökeres ja ihan kovin nimi, ihan maailman kärkeä. Ja Elangakin. Elanga on ollut yllättävän hyvä kyllä, vaikkei. Ei Nyykäs. Kyllä mä sanoisin, että B. Mä sanoin, että se menee B-tieriin, mihin tänne B-tieriin. Ehkä tuohon Kongon taakse, olisiko Paraguay. Se Kongon, kun se on vähän vaikea, kun ei tiedä sit viimeisestä pelistä vielä. Niin odotuksiin nähden tosi matalat odotukset, vaikka ne on yksi futismaita. Mutta kyllä mä sanoin, että se menee tuohon Paraguayn taakse. Että itellä odotukset tosi matalat, mutta sitten kun katsoo kuinka iso futismaa ne kuitenkin niinku suhteessa on, niin se tuohon menee. Sitten Belgia. Viimeinen peli kuitenkin oli suht vakuuttava 5-1 voitto Uudesta-Seelannista. Kattelin sitä peliä jonkin verran. Mutta muuten se peli on ollut kyllä aivan järkyttävä. Siis Iran ja Egyptiä vastaan. Ei ne kyllä. Ne olis mennyt ehkä jopa D-tieriin ennen tämän aamun peliä, mutta ehkä johonkin. Mä sanoin, että C-tieri. Ei Iranin peli ole koskaan oikein natsannut. Kyllä niillä on laatua. Kuitenkin voitti lohkon. Tuntuu, että niillä ei ole mitään sellaista niinku joukkuekemiaa. Että jokainen pelaa niinku yksilöinen.
Jotenkin ehkä. Belgia. Nyt Trossard oli kyllä kans aika hyvä. Kyllä ne sillä ihan hyvin pelaa yhteen. En mä tiedä lähtisikö mä ihan niinkään sanomaan, mutta vähän semmoista... Jotenkin aina... Jotenkin ehkä vähän menneen talven lumia toi Belgia. Kyllä mä sanoin, että se menee tohon No Skotlantiin. jos ne voittaa lohkoon, pakko sen on laittaa niinku tonne ihan ekaksi. Ne voitti lohkoon. No joo, mutta lohkonen on sitten niin ja näin, mutta kyllä mä sanoin, että se menee tonne se. Kuitenkin hoiti sen. Sitten samasta lohkosta Egypti. Kyllä kinkkinen. Niillä oli vähän mielenkiintoinen just siinä toi, kun oli jopa voittamassa lohkoa, mutta sitten Lukaku tuli ja pisti maaliin uuden sellainen verkko ja tilanne taas muuttui. Egypti lohko kakkosena jatkoon. Sanoit, että Egyptillä oli, kummalla oli isommat odotukset, Egyptillä vai Belgia? Kyllä Belgia. No Belgian puolustus sillä ei kukaan Egyptiltäkään odottanut, kun ei siellä ole ketään muuta kuin Oukku Salah ja Marmoush, joilla todella huonot kaudet seuraajoukkueessa. Kyllä mä sanoisin, että ehkä Belgian taakse, kun kuitenkin Belgia hoiti sen lohkon. Mä sanoin, että aika samanlaista joukkueita on ollut viime kisoissakin ja tälleen, mutta Salah vanhana ja lähtee pian Liverpoolistakin, että ei niillä laatu niin hyvää ole kuitenkaan enää. Sitten Iran. No nyt saa nähdä, että meneekö jatkoon. Voi hyvin olla, että ei mene, voi olla, että menee. Ei ole hajukaan näiden pelaajista. Taremi oikeastaan ainut pelaaja, ketä tullut tiedä. Mutta kyllä ne parempi sille, no niin. Se tieri se on, mutta mihin kohtaa. Ei ehkä jaksa liikaa jäädä vatvomaan, tulee pian joku tunnin video. Pistääkö tuo Etelä-Korea eteen? Sitten tosi mielenkiintoinen Espanja. Yksi varmaan isoin ennakkosuosikki Ranskan kanssa. Pieni pettymys alkulohkossa, mutta pelikki on ollut vähän sellaisia, että ei vielä oikein osaa sanoa. Ei ollut sellaista kunnon peliä, missä ne Lamineet ja muut pääsee näyttämään oikeasti niiden taitoja. Juurikin näin. Kuitenkin 4-0 voitto tuosta Saudi-Arabiasta on kuitenkin sinänsä ihan vakuuttava kasvojenpesu sen Cape Verde-pelin jälkeen. Tuosta viimeisestä pelistä on tosi vaikea sanoa, kun no reellisesti oli aivan sairaan tylsä peli. Muslera hörppäsi sen, olisiko ollut veripeli, jos se ei olisi mennyt maaliin, en tiedä, mutta kuitenkin voitti lohkon. Jonkin sinne A-tieriin se menee, mutta en mä... Silleen odotuksiin nähden ei ole ollut niin hyvä, mutta jos nyt katsotaan sitä, että kuka tuosta tulee vielä niin pärjäämään hyvin, niin kyllä mä sanon, että se siihen ehkä kuitenkin Brasilia jopa Meksikonkin eteen. Menisikö se jopa Marokkoon eteen? Kyllä mä sanoin, että se menee A-tierin kärkeen, että niiden odotukset... Kyllä mä sanoin, että tosta tulee paina pitkälle kisoihin, ellei just näin, kun Nico Williams ei kuitenkaan päässyt vielä pelaamaan juuri yhtään ja no Lamine nyt aloittaa Uruguayta vastaan. Ei ole vielä näytetty sellaista kunnon potentiaalia, mutta kyllä mä uskon, mulla on luottamusta vieläkin alkulohkoinen niin ja näin, mutta mä uskon sitten Australia. Yllättävä, siis... Tosi yllättävä, toisena kun meni USAn takana. Mihinkähän ne laittaisi? En mä odottanut, että ne menee jatkoon, mutta ei, kyllä USA on ollut vakuuttavampi. Kyllä mä sanoisin, että jonkin tuohon Kanadan ja Kongon väliin voisi olla aika sopiva. Kyllä Ecuadorkin on parempi. Kanadakin on ollut parempi. Joo, kyllä se on varmaan hyvä. Kongosta ne ei oikein osaa sanoa, mutta... Ranska. Monin mielestä kisojen vakuuttavin joukkue. 3 voittoa ottanut, Norja voittanut, Senegalin voittanut. Kyllä se menee S-tieriin, koska kuitenkin se on 2 pelaajaa, jotka on tehnyt 4 maalia, Dembele ja Mbappé. Jos ne voittaa kisat, niin Dembele tulee voittaa Ballon d'Orin. Kyllä toi jää sen jälkeen isoin ennakkosuosikki laatua täynnä joukkoja. Puolustus ollut vähän peleissä ja vähän epäluotettava sanotaanko näin, mutta kyllä siellä kuitenkin kokemusta löytyy, että kyllä mä uskon, että tulee painaa pitkälle. Tuntuu, että jotain Upamecanoa tai Tchouaménia ei vaan kiinnostanut puolustaa tuossa Norjan pelissä, kun no tullaan siihen Norjaan nyt vielä. Sitten Senegal, tosi tiukkaa. Kyllä se taitaa päästä jatkoon, kun pisti sen verran maaleja tossa. Tää on vähän siitä, jossain kohtaa vaikutti, monet heitti, että on ollut tosi iso floppi ja tälleen, mutta kuitenkin Norja ja Ranska silleen semikovia. Irakia vastaan paukutti maaleen, mutta... No teki sen tarvittavan siinä kuitenkin, mutta mikä Irakin taso Kyllä ne pystyi niinku... Kyllä ne voi vielä mennä pitkälle. No ne voi... Afgonin voitti toisena. Voitti. Kyllä mä sanoin, ne voitti. Kyllä mä oon sillä puolella. Mä sanoin, ne menee tohon... Kyllä... Johonkin sinne B-tieriin. Johonkin B-tierin perukaille. Olisiko Paraguayn eteen? En tiedä Dr. Kongosta niin paljon. Pistäänkö tohon? Joo.
Kongo kuitenkin otti Portugalilta pisteen, johon ei... Olisiko Senegal ottanut Portugalilta pistettä? Että olisi ollut aika tasainen peli. Se just, että ne ei saanut Norjalta pistettä. Niin. Ja Norjasta puheen ollen. Erling Haaland 4 maaliin, mutta sitten Schulbach vai mikä se nyt onkaan se coachi, niin päätti, että tänään ei pelata. B-tieri, kun B-joukkoja laitetaan kentälle. Mitä tuohon nyt oikein sanois? Siis koko viikko odotettu tota peliä ja sitten tehdään tollanen temppu, että lähdetään käytännössä häviämään. Ei sitä nyt oikein voi siihenkään syyksi laittaa, että on se nyt taktisesti järkevä päätös. Fanit hevon sytyttäviä, joukkoja sytyttävä. Kyllä ne on musta hevosia. Kyllä mä sanoin, ne menee tonne A-tierin kärkeelle ja S-tierille tosi hyvin pelannut. Se on se viimeinen peli, kun ei nähty sitä, että miten ne olisi pystynyt tekemään Ranskaa. Jäi sellainen vähän paha maku, mutta ei sitä voisi sen takia S-tierin ehkä laittaa, kun... Mä sanoin, ne menee tohon A-tierin kärkeen, mutta tähän palataan vielä. Palataan vaikka kisojen jälkeen, tehdään samanlainen rankki. Joo. Kyllä A-tierin kärkeen. Mielenkiintoinen toi Norja sinänsäkin, kun justiin kun lepuutti, niin se on tosi mielenkiintoinen nähdä, että miten menee jatkopeleissään. Joo. Sitten meidän rakas joukkue täältä löytyy ja on kyllä aika on vakuuttavaa ollut. Siis, ei siis millään olisi odottanut tollaista peliä Messiltä. Koko 5 maalia, 2 pelin 5 maalia. Ja koko joukkue niinku oikeesti ollut siinä mukana. Että ei pelkästään Messi, siis, koko joukkue on pystynyt niinku painamaan tosi luotettavaa pelaamista joka kastista. Siis Lionel Scaloni on oikeesti niinku aivan maailman top valmentaja. Siis aivan käsittämätöntä, miten saanut sen nipun pelaamaan noin hyvin yhteen. Se on niinku... Vielä näissä kisoissa joukkoja vanhenee. Siellä on niinku 39-vuotiaista pelaajaa, Messiä. Kyllä mä sanoin, että se menee tuohon niinku ennakkoluuleihin perusteen. Mä ajattelin, että se olisi tuollaista samaa kastia Brasilian, Saksan kanssa näissä kisoissa. Ei välttämättä niin vakuuttavaa, mutta kyllä siellä Messi vielä painaa, että kyllä se tonne ihan kärkeen menee, ihan varmasti. Ei Algerialla ja Itävallallakaan niinku mitään saumaa käytännössä. Saunaa. Ja niistä puheen ollenkin Algeria. Toi viimeinen matsi tulee, noitten keskinäinen matsi tulee vähän määrittää, että mihin noin menee, joten tässä kohtaa ehkä vähän paha sanoa. Se voi olla semmoinen sopupelitasuri justiin. Molemmat menee jatkoon, jos pelaa tasan. Vähän ehkä odotuksiin nähden on ollut jopa yllättävän huonoja, oli sille Argentiina. Mä en muita pelejä katsoa. Kyllä niin helvetin hyvä, että... se on kyllä totta. Mä en oikein osaa sanoa, tänään ehkä selviää vähän paremmin, kun katsotaan niittenkin peliä tossa. Mutta... Se on johonkin keskelle, se on. Onko se C-tieri? Mutta Belgia kuitenkin hoiti niiden lohkon. En mä tiedä, voidaanko me laittaa sitä niiden edelle. Se on ehkä Curaçao eteen. Ja Itävalta sitten ehkä, tosi sama kasti, ehkä Algeria eteen kuitenkin ehkä vähän vakuuttavaa. Mä ehkä sanoin mustaksi hevoseksi, mutta nyt se Algeria-peli oikeastaan näyttää, että pelkästään Jordania vastaan, että siitä nyt ei oikein kerro mitään. Tasurilla Itävalta ottaa tästä kakkosen ja vielä taas tippuu, mutta kyllä mä sanon, että Itävalta menee eteen, mutta ei ne kyllä Egyptiin. Sitten tällainen tosi moni on pistänyt tämän tosi korkealle ennen kisoja, mutta mitä nyt kun pelasi tasurin Kongoa, lääkäri Kongoa vastaan. Ja sitten kuitenkin kasvojenpesu 5-1 voitto Uzbekistanista. Mikä on Uzbekistanin taso? Onko pelaako siellä jotain ruokalähetteen, niin kuin urheilukästissä puhuttiin? Ei sitä osaa sanoa vielä. Tänäänkin näkee Kolumbiaa vasta, että... Tai tänään näkee Kolumbia vastaan oikeesti, että mitä taso siellä löytyy Ronaldolta. Pystyykö painamaan kovempiakin joukkoita vastaan. Uzbekistania vastaan ei pystynyt painamaan, siinä tietenkin oli vähän uskoa, että tiimikenessäkin vähän hukkaa, mutta kyllä mä uskon, että saatiin joukkoja kondikseen tohon Uzbekistania vastaan. Joo, siis on se aika mielenkiintoinen nähdä, että miten toi nyt oikeesti lähtee. Kolumbia, se peli näyttää aika paljon, että kuinka hyvin oikeesti toimii sitten vaikka Ronaldon peli muutenkaan. Mutta se näytti Uzbekistania vastaan näytti kuitenkin ihan hyvältä. Ei niitä S-tieriä voi laittaa mitenkään, koska Kongoa vastaan tasuri. Odotukset on ollut korkealla, alkulohko niin ja näin. Kyllä sanoin, että ne menee tuohon Hollannin ja Japanin väliin. Joo, se on ehkä aika sopiva. Sitten tämän päivän Portugalin vastus. Kolumbia, en ole kattonut paljon ollenkaan. No mäkään.
Mutta eikö ne suhteellisen vakuuttavia kuitenkin ole Kyllä ollut? ne ihan vakuuttavia. 6 pistettä johtaa lohkoa. Jos voittaa Portugalin, niin on se kuitenkin... Lohko kärkenä ja ei niillä niinku Lutso Diaz, aivan maailman top pelaaja. James. Kyllä sieltä löytyy. Kyllä sieltä löytyy. Kyllä sillä löytyy. Mä sanon, että se menee Portugaliin eteen kuitenkin, kun ne on lohko kärkenä. Portugalin edelle. Tämän päivän pelikertaa Niin, päin tää menee, mutta en mä sano, että ne Japani eteen menee. Ei ehkä. Ne on kattonut. Japania on vähän nähnyt enemmän. Niin. Kyllä toi on aika reilu paikka. Sitten tällainen Englanti. Itellä vähän pettymys. Tosi tällaista. Mä jotenkin en ikinä luota Englantiin yhtään. Mä jotenkin se it's not coming home, mä sanon niin. Mutta se on vähän siinä, että kertooko se Ghana-peli oikeastaan kuitenkaan paljon mitään. Kroatia-pelin toinen puolelta oli tosi vakuuttava. Siis. Silleen ihan hyvin toimii toi Tuchelin systeemi. Pystyykö Harry Kane antamaan? Tosi korkealla odotukset. Monet sanoo voittaa, mutta... 2 maalia tehnyt eka peli. Mutta sitten toisessa pelissä vähän missas paikkoja. Ja... Mut sit siinä on kans se, että joku Bukayo Saka ei ole vielä oikein päässyt pelaamaan ja tälleen, niin... Mut odotettiinko niitä kuitenkaan? Ei välttämättä odotukset ollut se, että ne olisi ihan ykkössuosikkeja. Että kyllä se ehkä laittaisi johonkin A-tierin perukoille, kun ne nyt kuitenkin... Mä sanon, että tulee hoitamaan Panama-pelin. Mä sanon, että meneekö Hollannin eteen tuohon? Tai Hollannin taakse? Vähän niinku sama tilanne sinänsä, mut kyllä... Aika sama tilanne on. Joo, toi on ihan totta. Kyllä mä sanon, että näillä on niin paljon isommat odotukset. Kun miettii, että onko Englanti kuitenkin parempi kuin Portugali. Pitäisikö Portugali tiputtaa tuohon Hollanninkin taakse sinänsä, koska ei Hollanti Japania vastaan, joka on hyvä joukkue, niin pelasi tasuri. Niinpä. Mielestäni Portugali voisi tiputtaa siihen taakse. Ehkä tolleen. Mä sanon, että se menee tolleen. No mulla on aika samanlaiset odotukset. Niin, kuin Ghana ja Japani. Mä sanon, että se menee tolleen. Sitten viimeiseen viedään Kroatia samassa lohkossa Englannin kanssa. Ihan niinku, en mä taju miten se peli voi olla mennyt sellaiseksi, että Modricilta ei mitään saamaan siellä. Joo, mutta sitten toisaalta se eka puoliaika mun mielestä Englantiin vastaan oli niinku hyvä. Kyllä sinne Modricin välillä pystyy väläyttelemään, että en mä sano, että toi taas niinku viimeinen peli tuolta Ghanaa vastaan tulee näyttää, että kuinka se oikeastaan, kuinka se menee, että aika tommonen... Mä sanon, että ehkä olisiko B-tierin kärkeä. No mitä me odotetaan, että siinä käy siinä Kroatia-Ghana-pelissä, se riippuu vähän siitä. Kyllä mä sanon, että Kroatia sen hoitaa, mutta ei niinku viime kisoissakin pronssipeliä. Ne on aina kovia. Mä luotan kyllä Kroatiaa. Mä jotenkin uskon, että ne voi vielä kairata. Alkulohko päätellä, kyllä mä sanon B-tierin kärkeä. Sitten viimeinen joukko, Ghana. Tänään Ghanalla peli tosta Kroatia vastaan. Englantia vastaan 0-0 tasuri. Mitä siitä voi päätellä? Paha sanoa. Puolustus toimii. Se on totta. Mutta niinku, en mä osaa oikein Ghanasta hirveästi sanoa. Muuta kuin Suores ottanut se jo käsikadella. Ghanasta jotenkin vähän ehkä mitä se, mutta kyllä se noista afrikkalaisista joukkueista niinku parempia on ollut. On se kuitenkin parempi ollut kuin Senegal. Englantia vastaan tasuri, kyllä se jotain kertoo, kun se tonne B-tierin kärkeen, mutta ei se kyllä vakuuttavampi ole ollut kuin USA. Sitten toisaalta mä sanoisin sitten ehkä Ecuadorin taakse, koska Ecuador voitti Saksan. Niin, kyllä mä sanoin, että se menee tohon. Ecuador toisaalta 0-0 Kurakan kanssa, no se niillä on vähän viimeistä. Se on vähän, mutta... ei tää nyt oo mitenkään niinku lukkoon lyöty, että se on juurikin näin ja sen pitää olla toi järjestys varsinkaan. Sanoit, että toi näyttää aika hyvältä. Ja 4 minuuttia, siellä alkaa Englanti-Panama-peli ihan juuri, mutta onko tässä meidän virallinen kyllä tässä on meidän lista. Jälkeinen lista? Joo. Joten... Eikä meillä muuta. Tullaan tekemään lisää videoita vielä MM-kisoihin liittyen viimeistään sitten kun MM-kisat on ohi. Varmaan aikaisemminkin. Ehkä joku video tehdään. Sortseja ehdottomasti. Paljon lyhyitä videoita. Muutenkin settiä tulos tässä kesän aikana tosi hienoja juttuja, joita kannattaa todellakin odottaa. Pistäkää ihmeessä kommenttia, että mitä tykkäätte tällaista pidemmistä videoista ja minkälaisia meidän kannattaisi tehdä. Varmaan tulossa muitakin pitkiä videoita kuin tällaisiin MM-kisoihin liittyviin, mutta ei kai siinä oikeastaan muuta. Me lähdetään katsoa peliä ja pistäkää
zorropsportswear.com wait-listalle sähköpostia. Joo, ehdottomasti kannattaa. Iso juttu tulosta. Aina sanon iso juttu tulosta. Niin, kaikki sanoo näin. Nyt on oikeesti iso juttu tulossa, nimittäin M-kisoihin liittyvää uutta droppia. Voitte jopa heittää veikkauksia tuonne kommentteihin, että mitä meillä on tulossa. Mitä meillä on tulossa? Siellä on vähän vihjeitä siellä verkkosivuilla. Käykää katsoa, mitä siellä verkkosivuilta löytyy. Siellä on pieni vihjeitä. Ja sähköpostilistalle saa alennuksia, saa ilmoituksia, milloin droppi tulee. Ja käykää osallistus Ballerosti Weekiin, käykää liittyys meidän Discord-servulle. Joo, sekin on verkkosivuilla löytyy sellainen just nappi. sieltä, käykää tsekkaan, linkki on bios. Joten eikä meillä muuta. Kiitti kun katoit ja me nähdään seuraavassa videossa. Se ois moro. tilakkona.